Suomi on digitaalisessa murroksessa. Tarvitsemme suunnannäyttäjiä, innovatiivisia, luovia ihmisiä. Teollinen internet, cloud, big data ovat asioita, jotka muuttavat ja auttavat meitä digitaaliseen maailmaan. Asiat helpottuvat ja huomaamme uuden teknologian luo meille aivan uusia näköaloja. Tämä tuo mahdollisuuksia markkinoille ennennäkemättömällä tavalla. Siihen tarvitaan luovaa panosta sekä uudenlaista ajattelua. Uskon itseeni ja tekemiseeni. 14 vuotta IT-järjestelmiä ja työkaluja antaa minulle hyvän pohjan uusiutua ja aloittaa uuden luvun omassa kentässä. Aloita digitaalinen aika. Näytän yhdessä uusi tapa toimia. Olen työntekijä, olen yrittäjä, olen digitalisti. Nimeni on Toni Koutu. Tehdään yhdessä enemmän.